Moi! Me tehdään tänään My Day. Ja me herättiin vähän aikaa sitten ja me ollaan molemmat käyty suihkussa ja syöty ja sellaista niin. Mä en usko, että meidän tästä päivästä tulee mitenkään ihmeellinen, mutta me mennään tänään ehkä ulkoiluttaa koiraa. Ja niin. Tästä päivästä ei varmaan ole kauhean erityinen, mutta niin. Meidän normaali päivä. Joo. No katsotaan mitä me tehdään sitten seuraavaksi. No niin, eli nyt me lähdetään ulos. Mun pitää ottaa tää mun yökyläkassi mukaan. Jenni oli siis meillä yöllä. Joo. Sitten nähdään sitten meillä. No niin, me ollaan nyt kävelemässä junoasemalle. Ei vaan Dösärille. Dösäriltä me mennään junaasemalle. Mä itse oikeesti, mä aina sekoitan niinku. Joo vaan meille tuli nyt pieni suunnitelman muutos. Mä ajateltiin alussa lentää yhteen metsään kerran, kun meillä käytössä pitkään aikaa. Niin, mutta Jennillä on se laukusta jonkun verran niinku kolikoita ja sit Jennillä on toi lahjakortti. Me lähdetään tonne Ostarille yhdelle kaukaiselle Ostarille. Ostaa Jennille jotain kivaa ja tällä. Niin. Pieni suunnitelman muutos. Niin. Me mennään selloon, jos siellä ei löydy, niin me mennään Onkkoon. Silleen niinku, että me mennään sitten sieltä sellosta niinku asemalla Espoon asemalla sit 150 asuu silleen hienosti. Oi, kattokaa. Vähän varis. Ja nyt sä näet pelkkää maata. Mut mennään tonne, koska tonne menee 11. Tonne 11 kyllä. Ei, kun Jenni tohon ei sisälty 11. Ai niin joo. Niin. Tule tonne. On meillä aikaa. Joo. Nyt me ollaan töissä, me nähdään ihan just. Ja ei mitään kovaa. En mäkään muista. Se nyt on niinku ihan tavallinen arkipäivä, mutta ei me niinku tiedetään niin. Yleensä me lähtee joskus tässä aikaa puolelta 15 yötä. Niin. Tää kulkee niin paljon nyt junia, että kyllä mä löytän. No niin. Me ollaan nyt täällä juna-asemalla ja meidän juna tulee vasta 8 minuutin päästä. Ei se oo paha, onneksi. Niin. Onneksi ei pidempää aikaa. Täällä on pakkasta ja mä ihan kattokaa nytte. Okei, se näy. Suurentaa. Kattokaa nyt. Ei se vieläkään näy kunnolla. Täytyy mennä sinne. Ottaa kuva aina jalkoja. Noniin. Nyt tulee juna. Jee, sieltä se tulee. Jes, täytyy mennä. Onko se tulee? Se on lyhyt. Ei lipumyyviä. Oot toi lipumyyvi? Ei. Ei lipumyyviä. Joo, kuva. Mulla tultiin nyt junaan. Mitä asiaa? Ei mulla oo mitään asiaa. Nyt tultiin just junaan ja Vitsi oikeesti. Mä kerron noin. Niin oikeesti junaovet oli just menossa kiinni tai silleen ne meni ja sit mä hyppäsin semmosesta pikkusesta raosta sinne sisälle. kaikki varmaan kattoo silleen Sit se yksi nainen yritti ehtiä, se vaan painu sitä ja ne ovet avoin. Upward. Yeah. Me ollaan menossa nyt koivuhoviin, ei kun varmaan. No muista itse sen kun mä ja mun kaveri istuttiin tuolla ihan päässä. Siinä vieressä oli niinku 6 miestä. Ja sit me katsottiin silleen, sanottiin ääneen, että on noin pyöreitä ja rumanäköisiä. Sitten yksi niistä oli lipun tarkastaja ja sitten tulee siihen matkaliput. Että joo. Kommentoitiin heidän kaljamahoja ja tälleen. Ei yhtään nolotilanne. Tai jotenkin
liian valoinen. Niin Mä on niinku semmonen valoinen. Ei se normaalisti. Tuolta se näkyy. Ei vaan sinä näytä. Joo. Mä oon niin mikä. Mä olen täällä. Ja minä näen tossa. No niin, Jenni, tuu ulos. Mitä itse tykkäät? Sitä on just sopivan kokoinen, tää on se pienempi. Vai Se on hyvä. onko tää pienempi parempi? Joo, on se. Mut onko siinä pikkasen? On siitä kasvuvaraakin, koska noi hihat on kääritty, niin sitä pystyt ottaa sen pois. No housut ei kyllä sovi tohon, mutta muuten. Niin. Tarvis vielä jotkut housut. Niin, mutta Jennikin kannattaa törsätä heti kaikkea. Niin ei kannata. Otat sä ton? Okei, eli me käytiin just äsken H&M:ssä, ostettiin Jennille yksi paja. Ja meillä oli niin kova nälkä, kun me syötiin aamupalaksi vaan yhdet leivät. Niin me käytiin jossain... Niin kova nälkä, että me syötiin aamupalaksi. Ei vaan, meillä on niin kova nälkä, että me käytiin ostaa toiset isot raskikset ja yksi limo ja tohon keskipit ja... Ei mut sit, no niin. Normaali. Ja tälleen. Ja nyt me sit syön näitä ja... Sit me varmaan... Mennään kotiin. Joo, sit me lähdetään kotiin. Me käydään karkkiin. Me pitää mennä ostaa karkkiin. Karkkitorille. Meillä on noin 5 euroa, 4 euroa jäljellä. Terve. No moi. Nyt meidän pitää lähteä pois, koska... Joo, niin. Ja me käytiin just äsken karkkitorille kirppäitä. Ja Tää ootas. Kirkkonumme 9 minuuttia. Kyllä, niin. 9 minuuttia päästään junaan. Niin. Ja mitäs mä sanoisin? Niin. Ja niin, me ollaan täällä. Näin. Täällä juna-asemalla. Meidän pitää mennä ihan yhtä päivää. Taas jos kerran rahaa. Niin. Mä en nyt tiedä, onko meillä oikein enää mitään asiaa. Joo, tätä minusta on 9 tai 8 minuuttia, kun päästä junaan ja lähdetään takaisinpäin. Hyvä vaan. Nyt se juna tulee junan kyytiin. Nyt mennään kotiin päin. Mennään tohon. Mennään jonnekin. Eikä Janton, mikä ei jäänyt mennä. Ilmankin. No niin, nyt me kohta lähdetään. Me jäädään ihan kohta Tuomarilla asemalla. Joo, ja... Nyt mennään ulkoiluttaa koiraa. Joo. Ja. Joo. Katsotaan häntä. Ui. Nyt me ollaan täällä tällaisessa hienossa paikassa. Te ette varmaan tiedä, mikä tää paikka on. En usko, että kovinkaan moni on mennyt. Mennään seikkailemaan tämän kameran kanssa. Ei kun Pia sanoi, että mennään suoraan sinne taloon. Äiti sano. Oho. Mulla on tällainen ihana tie. Hökkeli. Hökkeli. No niin, nyt me ollaan menossa tänne takaisinpäin autolle. Me käytiin vaan ja oikeasti mun jalat on ihan sikajäässä. Älä vaan. Siellä me ollaan suunniteltu vähän kaikkea täällä, että jos on ollut tossa, niin ja voidaan kertoa jossain videossa. Jossain niinku meidän ihanista unelmoissa. Niin. Täytyy tehdä sellainen video. Dream Tag. Just Ei se voi olla mikään Dream Tag, sillä on oma tagi. Joku kiva. Mut ehdotelkaa videon alas, että mitä te haluatte meiltä. Sillä oikeesti jossain vaiheessa alkaa loppu videoideat, eikä me aleta niinku keksimällä keksiä silleen, et ne niinku on yleensä huonoja keksimällä keksittyjä. Niin. Keksityt. Niin. Ne on yleensä Tuolla on se poika. Meidän ihana parvaturri. Täällä on ihana maastoikas. Joo, kannatti ottaa tennarit. Siitä juoksee. Paju! Paju! Tuu tänne! Tule! Hei hei! Hei hei Paju!
Tämä on semmonen ihan niinku... Paju! Hei hei! Paju! Hei hei! Tule! Poikaa! Kaikki aina peurus varmaan. Tuo kävelee joku ihminen. Mitä vai? Paju! Tule! Niin, tuli. Hieno poika. Ja onko tää nyt käynnissä? Mitäs siellä on? Paikka. Oi. Moi! Mene kuule. Tähän pitää tehdä parhaan. Niin. Joo. No mutta me varmaan nähdään kotona sitten. Joo. No niin, nyt tultiin tänne kotiin. Meille. Tää ei oo sun kotis. Mut niin. Tänne. Tuolla ihania lumitähtiä. Tähtiä. Kuukapas on saatu hyvin tällä. Ne ovat luovuttu. Ihanasti. Noniin, Jenni. Jenni, ei tohon. Me siivotaan just tämä niin. Ai niin joo. Katos sun. Noniin. Me aletaan Se alkaa aina puhua silloin, kun mä lopetan. Se alkaa höpöttää huomioon. Ja Sulla on ihana paitakin. Mulla on tällainen lintu. Mä tiedän sen. Mulla on ihana paita ja ajattelin sotkeesta. Kato poikaa sulla. En mä tiedä. Siivotaan tää meidän kämppä nyt ja siinä saattaa mennä niinku pari tuntia ja siihen me ei varmaan oteta pausia. Siitä kohtaa me siivotaan. Niin. Ja niin ja lisäksi. Kyllä me tullaan tänään. Ajateltiin, että jos me keretään, niin me lähdetään tuolle tekojäälle luistelee. Niin. Jos keretään. Niin. Niin mennään sitten tonne tekojäälle ja nyt me aletaan ehkä. Täytyy ennen katsoa, että missä niinku mun luistimet on. Me ei ainakaan mene. Te saatte nähdä nyt on ihanan kuusen. Me kuvataan vähän hassusti, nää aina tärähtää, nää kamerat, et meillä ei oo mitään kameratukea. Oi! Toi tästä on kyllä vähän. Tää on tosi kaunis. Tällä kertaa se ei oo niinku sellainen ylitäys, mitä meillä on kaikki muut vuodet. Kaunis. Tuossa on tällainen hietty. Hei. Nähdään sitten myöhemmin. Me ollaan nyt meillä ja me ollaan oikeesti kuvattu tää sama kohtaus ihan sikaman kertaa. Aina poistanut sen ja meitä nauratti muu juttu, kun toi valittaa aina, että sinulla on yksi juttu. Toi USB-piha, että mä voin kuvata mun kameralla ja liittää tonne. Mutta onhan se muistikorttikin keksitty. Sitä muistikorttia voi käyttää. Se ei oo älynyt vaan, sit on valitettu. Miksi niin? Ai. Niin sillä, miksi mä en oo niinku voinut tehdä täydellistä. Tää on tällainen hieno juttu. Niin sit kun mäkin oon miettinyt, että en mä niinku tosta oo ladannut. Et ihan niinku, et oo USB-viuhalla vaan niinku jollain muulla. Niin, ai niin se muistikortti. Muistikortti. What? No mut kuitenkin tässä on vielä 5100 kertaa vielä tämä paita. Tällainen ihana lintu. Oksa-paita. Ja maksoi vain 7 euroa. Oh. Joo ja kun me mentiin meille, me siivottiin meillä. Sitten me tultiin Jennille, mä katsoin Netflixistä jotain, Jenni siivos. Ja nyt on sit ihan sikapimeellä tuolla. Jenni kesti yli 2 tuntia siivota. Yli. Ja sit siellä, niin. Ja sä oli ihan sikasutkunen, mun piti ottaa sängyllä kaikki pölyt pois ja niin. Mä en jaksanut. Ja me ei lähdetä tänään luistelemaan, koska tuolla on varmaan yli 2 senttiä lunta ja lisää tulee ja Oi. Mä en tiedä miten tää liittyy tähän. Se ei liitykään. Ei niin liitykään. Joo. Ei meillä oo mitään muuta. Ja suurimmat osat videoista ehkä me tehdään yhdessä, mut kyllä me tehdään yksinkin videoista, kun tuolla on hyvä semmonen kamera. Mulla on kato paras alatissa. Ei tässä muuta. Moi moi!